just vaan ollut. Oliks kylmä? Ai vitsi, kuvat. Oli. Mulla oli ihan hyvä. Niin, no sulla oli vähän parempi maku. Mulla oli huono maku alusta. No. Mestaruus! Olemme saapuneet kohteeseen. Nimittäin Tampereelle. Vinkkiksellä vai? Ui, siipiveikkojen vinksejä. Ja jopa ilma alkaa näyttää hyvältä nytte. Kaikki Tampereelle saa. Hyvältä nytte. Äsken oli vielä sadetta ja tuulista, mutta kun ne saavuttiin Tampereelle, niin Missä se on se jopa paikka? ihmiset hymyilee meille. Ei. Tai sit se oot vaan sinä. Missä? Ja Karli rupesi maksaa meidän sakot, jos meille nyt tulee sakot. Mutta se ajatteli vähentää tätä riskiä maksamalla meille hieman parkkirahaa. Millä sä maksat? Silleen, että meillä on 10 minuutin ikkuna nyt saada kuitenkin 80 € rikesakko. Ja Karli otti riski, Karli on pelaaja. Tässä te näette pelaajan. Ja tässä meillä on Tapio. Mun mielestä jos mua kritisoitiin sitä vitun hostellin valinnasta, niin ei tääkään nyt ihan niinku... Tää on pysäköintiratkaisu. Kosto! Se oli kosto. Ei tästäkään nyt ole ihan puhtata papereita. Ei todella. 3D-kuvat. Näitä on joku taiteilija miettinyt 3D-CAD-piirustuksella ja laittanut eri hologrammitasoihin näitä syitä, johon on tulostettu siis muoville. Ai että. Tässä on taiteilija nähnyt selvästi vaivaa. Ei täällä mitään puuhata. Päivittäin. Niin Roki on lentänyt. Vot, meillä on täällä 60 kappaletta. 60 fucking kappaletta siipiä. X-hot. Oliks X-hot? Kuvat sä? Ainakin omasta mielestäni. Tai sit muuten vaan meikä on tästä tyhmän oloinen. Niin kuin normaalisti. Meillä on 60 kappaletta siipiä. Meillä on 60 kappaletta siipiä. Meillä on 60 kappaletta siipiä. Ja... Kato kun ne ui. Voisitko avata meille ensimmäisen? Ei oo kyllä oikein hirveästi paperia. Ei taida olla oikeastaan yhtään paperia. Ui mättä. Meillä ei oo paperia täällä. No ei täällä oo, täällä ei paperia. Meillä on teille kastikkeet, meillä on teille porkkana, meillä on selleri, meillä on siipi, mutta paperia meillä ei teille oo. Parittaa oman härvelin. Härvelin vaan tuli. Nyt on 60. Turpaa rullalla. 60 vinksiä on tuhettu. Ja sen on näköiset jätkät. Poikia naamat on
jotain sitä luokkaa. Kiitos tästä taistelusta jätkät. Mä en ois ikinä pystynyt yksin tähän. Ei pysty puhumaan. Ei pysty. Siis vedettiin 60 semmoisella extra hotilla, aika kevyelle. Sit meillä oli vähän sivu sidechickinä tossa tommonen suicide dippi ja se oli enemmänkin appelsiinimainen kuin tulinen, mutta se maistui. Oli se teki siitä hedelmää. Ja nyt pojat rauhoittautuu Tammerkosken iltaan ja Markuksen hellään syleilyyn. Markus, anna se käsi silleen, että Koskikeskuksessa. Olisikohan tuolla jossain ei se anna. Ei se anna sitä kättä, se on parempi. Imeskellään hieman huuliamme ja jatketaan loppuiltaan. Kiitos. Näkö me niinku näytellä, että me tykätään toisesta? Oota Lili, se kuva. Ota kuva. Milloin se kuva? 3. viikko. Roki on lentää. Liikenteessä heti aamulla 12. Mikä meillä on nyt hei täällä pörkkis? Pojat kattoo täällä eilisiä tanhuvideoita. Käytiin tanssin karkeloissa. Ja tällä hetkellä olo on mitä mainioin. Lähdetään metsästään eurojuustoja.